Otetaan tähän pieni kalustoesittely, että mistä meikäläisen teroitusalusta koostuu. Elikkä ensimmäisenä ihan tavallista kumimattoa. Oli isompi pötkö, mistä tuo pienempi on leikattu just sopivaksi tuohon itse kaukalon sisälle, jotta pysyy teline paikallaan. Ja tämähän on ihan vaan kurakaukalo. Kaikki löytyy Motonetista, ei ollut kuin 15 €. Laitetaan seuraavaksi läjään kaikki ja katsotaan miltä näyttää, kun on kamat päällä. Siinä olisi nyt sitten kivitelineessä paikallaan ja tällä kokonaisuudella saa kyllä aika tukevan alustan. Siinä kelpaa vähän kovemmallakin paineella työstää. Ei nimittäin kyllä heilu juurikaan. Sitten kun vielä vettä lisäilee kaatamalla eikä suihkimalla, niin pysyy paikatkin siistinä, ei tarvitse pyyhkiä seiniltä asti.